No niin, se on 23. päivä. Mikäs kuu se nyt on? Lokakuuta. Aina 23. Tää on seissyt tosta. Mistä sitä on nyt heinäkuusta asti seissyt tässä tää Volvo? Pistetään tosta akku kiinni, kun äsken pistiin moottorin johtosarjan paikalleen. Mennään tänne kabiiniin ja kuunnellaan P19A sulosointuja. Sitten kun ottais vielä oikea auto avaimet. No niin. Siitä sinne syttyis valoa ja vedetään tosta vähän sryyppyä noin. Ja sitten sahataan. No niin. Se on aika hyvin. Kolme kuukautta seisseille Volvolle. Tosta vaan se lähtee nätisti käymään eikä tuu edes mitään savuja putkesta. Siellä se kehrää kauniisti P19. Vähän annetaan tosta kaasu. Komeesti kehrää, että mikäpä tässä? Laatu auto. Eipä tässä.